No niin, kaikki riimit on sun iho alla. Kuka mulla vasta Suomi räppi iso jalka? Pyry iskee uudella kuviolla. Reknapin pitäis olla rikki sun studiolla. Ei saatana, mä voiti aina. Ja tuo sponssipaita, se roskii laita. Pyry jalla tulee taitamaan nää hommat silti. Tässä vaiheessa mulla on se vittu sokka irti. Ja totta kai tiedän miksi nyykit, koska mun räpit on hävyttömiä kuin Rikun lippistyyli. Ei saatana, se tuotii. Ja samalla lailla kuin se, sä et tuu koskaan muotii. Mä oon joku iso jalka, tallo sut mun kengän alle, se on hito varma. MC Kajo heittää hullui riimei pitki striittei. Mun possessa on biittei, sun possis on hobiittei. Hei, sen mä vaan sano, alus oli suo kuokka ja MC Kajo. Jotta sul tulee tästä ongelmia. Sä oot vaan perus eräjorma, mut mä oon ite Kyrpä Jooseppi. Joten mä teen tässä sota tantereen. Ja mä viritän konekivääriksen Väinämöisen kantelee. Joten jäbä joutuu paine. Hei, vastas joku yo man, chiga, kouka, haine. Ne ei tullut kuvaa räppiä vaan teurastusta. Mä teen kantelee jätkä vittu leukaluusta. Ei ihme, että tulee kyllä seuraa mua. Haastat pyry battle, etkä vittu mieti seurausta. Ja tää on mulle vaan niin helppoa. Vaikka onkin pieni ja sä iso ku kaappikello. Niin tästä hommasta me saatiin selkoa. Hei, Notre Dame, eikö se oo jo kellot? Hei, ei sulla oo mitään ideaa. Oltais tässä ois se, jos voittaisit 5 kertaa. Ja tää on tosi raskasta. Sä oot Suomi-rapin puhelinmyyjä, ei tarvi vastata. Voittanut mut aina, voi ihan helkkari, mut silti kaikki puhuu must, kun ne miettii mestari. Jotte turha miettii jävä saavutuksia. Tuut kaatumaan tää suola, vaikka sulla ois luisto sun suksissa. Näin se menee, MC Kajo sun takaa piha paskoo. Hipit fanittaa mua, kun Matt Ventures Jamaica jaksoo. Ja se on ihan sale, jotte arre koko räppiura on vaan vale. Näin se menee, sä ette soo MC. Sä hävit battleen susemmin kuin Riku KSP. Joten vittu heitä läpi sikkei. Flippaat niinku Tunna Aija huoska tripeen. Pyry on kipein. Ja tässä vasta nytten pusketaan live. Ja siinä vaiheessa kun näet mut sä pakoon lähet. Gandalf jäi työttömäksi ja muutti jakomäke. Sen kuunteli, mä oon hybridi. Vittu löön ruune peri. Ja puotan tässä vaiheessa nyt uudet setit. Sä oot looseri, mä oon russetti, sä oot puuhelmi. Ja senpä takia ne pyry aina kuunteli. Mä tummurskaan hetkessä sun vittu todellisuutesi. Kato itteesi, mä näen sun ilmeesi. Muutut hirveeksi, jätkä perus inseli. Mä oon fiksu äijä olla räppärei. Sä oot niin tyhmä kuulittaa Jakko Mäki. Luulit, että sä et saa ilmasi läppärei. Menit sellasi kysyy Junnulta, joten meitsi iskee laittaa sun vaan silmät tummumaan. Hei, mä oon niinku täällä Herkules. Sä oot niin lande, että pitäis olla Bad Ventures. Tai jotain vittu sinne päin. Joten me vaan Jyväskylään vittu sinne mäin. Mistä sä tuut, Landespede? Mie tuu Jyväskylästä ja otti traktorin mege. Joten sä et saa mitään uploadi mege, koska MC Kajo on se, joka tappoi niit spede. Hei, sä et tuu pärjäämään tolla tarinalla. Kaikki on mun faneja, hei mitä Junnulla takialla? Pyry jalla, pistää parhaat paskat tässä vaiheessa. Mä oon vasta asetta lataamassa. Ei sun riimeistä tuu mitään villitystä. Oot pikku hiiri, mä kuuntelen mieluummin tinnitystä. Ei sulla oo sivistystä. Sä oot jätkä, jota vihaa jokainen ihmisryhmä. Sä oot liian tyhmä, joo mä outo heppu. Mut parempi räppä, lisäksi korkeammin koulutettu. Ei ihme, et mä pysty alkaa tekstiin puottaa. Sun suuri unelma pääsitpä edes keskiluokkaan. Sun vittu räppi, se on ollut vitsi. Sä oot Suomen köyhin kommunisti. Korkeammin koulutettu, miksi sulla oli battle siis messis My Little Pony koulureppu? Tsekkaa miten Kajo laittaa pölli Junnun takis pesäpallo maila. Ja sitten rupee jäbää pieksemään biitti muuttaa, mutta Kajo vaan onnaa edelleen liekessä. Kato nyt miten mä oikeesti tiputan konekiväri-tyylit. Sehän on tyyli minkään takia ne Kajo vaan tänne pysi. Mun pitänyt sullekin näyttää nyt tästä vaan tyylistä muutama tyypit. Jos muu meistä ois puhe, oisit niinku pikku myyki. Vai mihin jäbää vertaa vois, kun mä näen näitä äijii kelaan heti servaan noi. MC Kajo voittaa sale, mulla on kumia saappais, kun asennetti on, et fuck the earth. Pyry jaala, puottaa tuore lastit, voisi poistua joskus simmas niinku huonekasvit. En kutsu sua tuottelijaaksi, Pyry jaalan suusta ulos vuoti fraasit. Tää skilleys on jotain niin uskomatonta, että mä en oo ikinä nähnyt, enkä kokenut mitään tällaista. Jumalauta, mitä kielen käyttöä. Mä voin sanoa sulle, että me ollaan oikeesti samanlaisessa tilanteessa kuin ne, jotka kuuli ensimmäistä kertaa Väinämöisen ja Joukohaisen ottelusta. No siltä tää todellakin tuntuu. Tää on ihan satanan legendaarista settiä. Ei vittu, ihan sanato.
Mä sanoin jätkät, nää on ihan vitun päälliköitä. Noin kaksi, ne on kyllä. Maailman luokka. Mä en itse oo tolla tasolla. Noi on aivan omalla tasolla. Mä pistäisin näistä kumman tahansa Väinämöistä vastaan. Mä oon niinku Väinämöinen tai Lemminkäinen. Vastaan pomppasi jostain puskasta joku Männikäinen. Jäbä joutuu kohtaa faktat. Jopa Väinämöinen pelkää mua, mä oon kuin pohjanakka. MC Kajo heittää hullut setit. Tiedät, mä oon iso MC-pioneeri niinku Junnun dekit. Tiedät, että jäbä tarvii jotain vahtia. Mä pöllin noin sun kumisaapaat ja lähden jahtiin. Kajo tän beefi vei. Se on silleen, et jäbä uppo, mut sun riimit ei. Ai vittu. Hei, sä et ole vakavanha Väinämöinen. Ainut mille sulla on tarvetta on päivätöille. Presidentti, niin kuin Koivisto. Suomi rap ei oo sulle mikään työvoimatoimisto. Hei, nyt apina Raivolle. Sun vaimolle. Käy sun Ainolle. Hei, se on totta kun mad tuus. Laita sut syömään sun sanat. Se on vittu mad hook. Tää ei oo mikään vittu aika kapseli. Räppääminen suolassa on sulle jonkunlainen upgrade. Pyry Jaala, tosi lentävä. Meinaat voittaa, vaikka olla kotikentällä. Joo, joku vitu mad cookie. Sun biitit aina tulee vaan MacBookista. Ei sulla mitään oikein levareita. Totta kai sua pelottaa battlea näitä oikein mestareita. Muka päivätöitä tarvet niinku meikään. Sä oot opettaja, mut mitä opettavaista läppää et heitä. MC Kajo heittää ain setit. Elämän koululainen, mut kun filosofian maisteri. Jos puhutaan läppien sisällöstä. Entä äijä? Sä oot henkisesti isätön, mut maailma syntyi jostain sotkan munasta, mut sä et taju sitä, koska sulla ei ollut koskaan munaa. Ja teet vitu roskaa musaa. Kuka otti muutenkin tänne tämmösen kävelevän roskan mukaan? MC Kajo heittää räppei nättei, pitäis tuoda tänne jotain jätesäkkei. Se on ihan fakta, että multa saat musaa. Voidaan kuvata livenä, miten luontoa saastutat. Tota paskaa enempää alueen, meni nyt pilalle luonnon suojelualue. Ei oo siis ihme, että on pahalla suunnella. Sä oot Eminem, hyvä tekniikka, vittu jaksa kuunnella. Vähän niinku huilusoolo. Ei ihme, et menee päin persettä, kun Antti Tuiskun molo. Ja Pyry Jaala riimit työntää pian niin uskottava, et laittaa tunnankin syömään lihaa. Mut sä oot pelkästään wannabe, et halu piivin pelkkää salaatti, pannu kaarinaa takasin. Neitsi määrää, vittu mä oon täällä paavi. Vertaat mua Eminemiin, kun mä oon Suomen rap-kaadi. Tiedät, että tyhjänä vaikka se lääkekaapi. Sä ette mitään muuta, kun oot hiljaa ja päät raavit. Heitä läppät aina Turun murteella, kun mitään Jyväskylä paskaan ei kukaan halu kuunnella. Näin se menee, MC Kajo sulle valistaa, miksi nykyään kaikki jyväskyläläiset asuu stadissa. Mä luulen, että siihen on ihan hyvä syy. Jyväskylä räppis, kenen nyt pysähtyy, pitää hyväksyä. Näin se menee, Kajo heittää toki käskyt, sä oot opettaja, mut pitää sitten lukea kotiläksyt. No niin, ei tarvii enää selostaa, ihme et oot elossa, opelta saat nelosta. Ja sen jälkeen varmaan naama iskun kova, ei oo tulos mitään muut kuin jälkiistuntoa. Hyvät riimit, mielestä puotanne, muistan sun ala-aste, jäis aina luokalle. Tiedät, että sulta tulee valmiit jutut, ei ihme, et oo koulusta edes valmistunut. Räpin suhteen, meikä oli faija. Äijä tulee vittu alas niinku Kobe Bryant. Sä oot hajonnut. Mitä vittu? Kaikki on sanottu. Sano vielä suoraan. Koulus puhe on lainet erityissuhteet, olit erityisluokalla. MC Kajo heittää jälleen ineot, niin jääset oot ratkaisu ilmaston lämpenemiseen. Oliks toi ees klisee? MC Kajo ei oo jääs kun jää hileet, meil on tääl bileet. Se on todellakin Matt Venturesi. Mut hei, tuski Are läpät pureeni. Joten nyt te näytät siltä pitäis käyttää enemmän hametta. Mä syön sut mut sama loksenan kuin tunna kun se söi placenta. Mikä vittu se on suomeksi? Sä oot kunnon eräjorma, tää on sul perussuoretki. Sua kiittää, kuittaa ja jää tänne täysin ihmettyneenä, suu auki, hoomoilasena. Ei tässä kannata enää sanoa mitään. Pitäisiköhän meidän lopettaa nämä hommat? Pitäis. Vittu miten legendaarista! Hei oikeesti.